Hola familia, tervetuloa oppimaan kuinka käytetään datiivipronomineja espanjaksi. Datiivipronomini on sellainen, joka kertoo, kenelle verbin ilmaisema toiminta kuuluu. Tässä ne on ne pronominit me, te, le, nosos, les, ja tässä mitä ne tarkoittavat. Me käytetään näitä tämmöisissä lauseissa kuten te hago un favor, sinulle, me pasas la sal, minulle, tai le doy propina al camarero. Huomaatte, että joskus meidän tarvitsee kertoa tai täsmentää kenelle juuri se asia kuuluu, al camarero, tarjoilijalle. Mutta tämä al camarero on vain lisäys ja peruslauseen on oltava aina sama. Le doy propina, minä annan juomarahat hänelle. Le doy propina, sitten voi täsmentää vielä, jos halutaan al camarero. Eli tavallaan me kerrotaan sama asia kaksi kertaa, koska le tarkoittaa hänelle ja al camarero tarkoittaa tarjoilijalle. Mutta se on vaan näin, okei? Al camarero on vain lisäys. Peruslauseen on oltava oikein le doy propina. Te voitte muistaa, että täsmennettäessä kenelle espanjaksi tulee myös le. Ja nyt vielä toinen esimerkki, le prometo que voy a trabajar. Se on edelleen kolmas persona, mutta nyt minä puhun kohteliasti käytämällä muotoa usted. Le prometo a usted que voy a trabajar. Tai tengo que contarles algo. Nyt minä puhun kohteliasti monille ihmisille. Jos konteksti ei ole selvä, me voidaan sanoa aina näin, että le prometo a usted que voy a trabajar. Tai tengo que contarles algo a ustedes. Mutta nämä a usted ja ustedes ovat vain lisäyksiä ja ne eivät vaikuta lausen rakenteeseen. Okay? Nyt katsotaan näitä verbejä pedir ja preguntar. Te tiedätte, että datiivit tarkoittavat minulle, sinulle, hänelle ja näin poispäin, mutta silloin kun meillä on pedir ja preguntar, hyvin yleisiä verbejä, ne tarkoittavat minulta, sinulta, häneltä. Se on vain järkevää, että jos mä sanon, että te pido ayuda, se tarkoittaa minä pyydän sinulta apua eikä sinulle. Samalla tavalla sanon Alicia nunca me pregunta nada. Se ei koskaan kysy minulta mitään. Nunca me pregunta nada. Tai le tengo que preguntar algo. Le tengo que preguntar algo häneltä. Okay? Ja nyt verbi saada, se tuottaa hirveästi ongelmia silloin, kun me käännetään suomesta espanjaan. Koska espanjaksi me emme saa asioita, vaan se on aina niin, että joku antaa ne asiat meille. Esimerkiksi nyt te olette saaniksessa ja te haluatte bonuksen. Kuinka te pyydätte sen espanjaksi minulta? Saanko bonuksen? Espanjaksi sanotaan, me das un bonus. Annatko sinä minulle? Me das un bonus. Me eksynyt turisti alkaa miettiä, että puedo tener un bonus, voiko minulla olla bonus? Se kuulostaa filosofiselta kysymykseltä. Tai puedes dar un bonus, voitko antaa bonuksen yleisesti elämässä? Ei puhuta näin, vaan puhutaan paljon henkilökohtaisemmin ja sanotaan me das un bonus minulle. Okei? Okay? Sitten saanko, niin, tätä ei tehdä, muistakaa. Sitten saanko oluen, me ollaan baarissa. Me tilataan näin. Me pone una cerveza. Verbi poner tarkoittaa laittaa. Yo pongo, tu pones, él pone. Se on kolmas persona, eli kohteliaisuusmuoto tässä. Me pone, laitatteko te minulle, me pone una cerveza. Ja nyt lahjoittaminen. Suomeksi on rakennettu selkärankaan, että me sanotaan saada lahjaa, mutta espanjaksi teidän pitää tottua siihen, että me käytetään verbiä lahjoittaa. Eli lapset saavat leluja lahjaksi joulupukilta, espanjaksi joulupukki lahjoittaa leluja lapselle. Papá Noel les regala juguetes, ja jos ei ole selvää, kenelle se les on, me voidaan täsmentää a los niños. Sitten saanko lainata kynän, tämä on hyvin tyypillinen esimerkki. Espanjaksi ei lainata joltakulta, vaan joku lainaa meille. Aina näin päin. Saanko lainata? Me eksynyt turisti alkaa miettiä puedo, saanko, mutta ei saa ajatella näin, koska espanjaksi kysytään näin. Me prestas un bolígrafo, lainatko minulle kynän? Me prestas un bolígrafo, tai jopa me dejas un bolígrafo. Verbi prestar tarkoittaa lainata, aina jollekulle. Ja dejar tarkoittaa jättää tai myös antaa lainaksi, kuten tässä. Me dejas, annatko minulle lainaksi, eli lainatko mulle kynän. Ja
Okei, nyt puhutaan vielä lisää pronomineista. Eli te tiedätte, että meidän datiivit ovat painottomia. Ne riippuvat verbistä, koska muuten niitä ei saa lausuttua oikein. Niillä ei ole oma sanapaino. Mutta silloin kun ei ole verbiä, me voidaan käyttää näitä painotettuja. A mí, a ti, a él, a ella, a usted, a nosotros, a nosotras, a vosotros, a vosotras, a ellos, a ellas, a ustedes. Nyt katsotaan esimerkki. ¿A quién le debo 20 euros? ¿A ti? Me voidaan vastata a mí. A nosotras, naisporukassa voi vastata a nosotras. Tai al jefe, pomolle. Jefe ei ole pronomini, se on substantiivi. Mutta jos me halutaan korvata sen pronominilla, niin me sanottais a él, koska se on maskuliinimuoto. Jos se olisi a la jefa, feminiinimuoto, niin sanottais a ella. Okay? Ja viimeinen esimerkki. No quiero darte el dinero a ti. Tässä meillä on verbi, kyllä. Meillä on jopa 2 verbiä, niin? Quiero ja dar. Mutta me sanotaan siltikin a ti, koska me halutaan korostaa, että juuri sinulle minä en halua antaa rahat. Se on vaan korostusta varten. Okei, nyt le voy a dar propina. Meillä on tämmöinen lause, jossa on 2 verbiä. Minä aion antaa jomarahat hänelle. Voi a dar, aion antaa. Te tiedätte, että datiivipronomini kuuluu verbiin viereen. Meillä on semmoinen sääntö, että se pronomini kuuluu verbiin eteen silloin, kun verbi taipuu, ja verbin perään silloin, kun se on perusmuodossa. Eli tässä meillä on 2 verbiä. Taivutettu voi, jo voi, eli pronomini voi laittaa verbin eteen. Tai meillä on verbi dar, joka on perusmuodossa, ja me voidaan laittaa tuo le verbin jälkeen, ja silloin se on kiinni verbistä. Okei, eli molemmat tarkoittavat aivan sama. Ainoa ero on silloin, kun meillä on 2 verbiä, ja me voidaan valita joko taivutettua verbiä tai perusmuodossa olevaa. Ainoa ero on, että silloin kun laitetaan pronominit eteen, se on pikkasen rennompaa. Eli puhekielessä on yleisempi sanoa, että le voy a dar propina, eikä voy a darle propina, mutta molemmat ovat oikein. Okei, mitä jos minä en halua antaa juomarahat? Niin silloin meidän tarvitsee käyttää sanaa no, mutta minne se kuuluu? Voiko sanoa le no voi? Ei, koska le kuuluu verbin viereen, muuten sitä ei saa lausuttua oikein. Ainoa vaihtoehto on sanoa no le voy a dar propina tai no voy a darle propina. Okay? Ja jos me halutaan täsmentää no le voy a dar propina al camarero, tai korostaa no voy a darle propina a él. Hänelle ei ainakaan. En aio antaa juomarahaa hänelle. Ja jos me halutaan korostaa vielä lisää, me voidaan käyttää näitä painotettuja pronomineja, ja me sanotaan sama asia 2 kertaa silloin. A él no le voy a dar propina. A él no voy a darle propina. Se on niin hyvin voimakas tapa sanoa, että en aio antaa juomarahaa ainakaan hänelle. Okei, viimeksi meillä on a ja para. Nämä prepositiot kertovat, kenelle joku asia kuuluu espanjaksi. Yleensä me käytetään prepositiota a. Joskus me käytetään prepositiota para. A tulee silloin, kun meillä on datiivilause ja me halutaan täsmentää, kenelle se asia kuuluu. Esimerkiksi a Laura le gusta bailar salsa. Jos te olette perehtyneet jo tähän gustar-verbiin, te tiedätte, että se on se tykätä-verbi. Ja se toimii näin, että joku asia on mieluinen minulle, sinulle, hänelle. Tässä se salsan tanssiminen on mieluinen hänelle. Le gusta bailar salsa. Jos me halutaan täsmentää kenelle, me sanotaan Lauralle a Laura. Okay? Sitten, tengo que decirles la verdad a mis padres. Tengo que decirles la verdad. Minun täytyy kertoa totuus heille. Jos ei tiedetä, kenestä puhutaan heille, me voidaan täsmentää a mis padres, prepositiolla a. Okay? Ja viimeinen esimerkki. Me das una fotocopia. Muistakaa, saanko monisteen? Pitää kääntää sen toisinpäin, että me das una fotocopia. Tossa ei ole aata. Me voidaan lisätä se. Me das una fotocopia a mí, juuri minulle. Eli aina kun täsmennetään tai korostetaan datiivilauseessa, käytetään a. Sitten para käytetään silloin, kun on joku olla-verbi. Tyypillinen esimerkki. Este regalo es para ti. Tässä ei ole datiivia ollenkaan, koska se on verbissä on olla-verbi.
ja me käytetään vaan prepositiota para. Este regalo es para ti. Toinen tyypillinen esimerkki on hay carta para mí. Ja me käytetään tuota para myös silloin, kun me ollaan baarissa tai ravintolassa ja me tilataan. Me sanotaan para mí cerveza, para ti ensalada. Minä juon kaljaa ja sinä olet terveellinen. Hasta la vista.